Mä oon Jorma ja mä oon hiihtäjä. Noniin, eli hiihtossa tärkeintä on nämä varusteet. Niissä pitää olla, pohjat pitää olla aina mustat, niin pääsee lujaa. Ja sitten niissä pitää olla tää koukku täällä. Eli näillä voi hiihtää. Sitten täytyy olla nämä kepit, millä työnnetään. No niin, meillä on tänään vielä Kalevi Koukku, joka on voittanut Hämeenpiirin virkkuumestaruuden. Näin on, mutta se oli kyllä ihan helppoa, kun ei sitä tarvitse, kun se neulaa vaan vähän liikuttaa ja katso suuksi siirto. Ai, et sä ihan sitä. Se siirretään. No niin, Kalevi, eli sä oot tullut tänne hiihto-ohjelman pariin, kun sä haluat oppia hiihtämään. Juu, näin on, kun se virkku se tarvii pikkasen kuitenkin jalkaa, kun jos joutuu ompeleen jotain. Hakee siinä kuitenkin ompeleen, mutta täällä on vaan hyvä yhtä. Joo, no, siirrytään hiihtämään. Tervetuloa tänne Tari-Maarinteen huipulle. Eli täältä meidän olisi tarkoitus aloittaa tää Kalevin treenit. Eli aloitetaan tämmöisellä peruspujottelulla. Pujotellaan tuosta puita ja pensaita ja noita risuja ja noita. No niin, Kalevi, anna mennä. Ei mä vähän kääntää. No niin, Kalevi. Hyvä, Kalevi. Hyvä. No niin. Näin se olisi pitänyt tehdä. Ai vetä! Vetä! Aiso vai? No niin, no toi ei oikein ollut Suomi alas, Kalevi, toi laskettelu, mutta Joo. me voitais semmonen ajatus, että me voitais kokea kisaa tässä. Joo, se on ihan loistava ajatus. No, ei kai tässä muuta kuin ruvetaan valmistautua. Alvi! Alvi! Ei saa! Oh. Kyllä! Vittu! Paras lähteekin menee luuseri. Tää on ihan persestä tää koko ohjelma. Kalevilta terkkuja. Ja siinä oli tämän kertaimenen juontaja